No niin, ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Pitkästä aikaa ylipäänsä videoihin, pitkästä aikaa NRiin. Aika pitkään meni tossa, että sain taas motivaation takaisin. Mulla oli pieniä teknisiä ongelmia tämän laitteiston kanssa ja no, siitä pitää varmaan kertoa sitten FIFAn parissa enemmän. Mutta mulla ei mitään hajua, mitä tällä tapahtuu. Mä en muista, mitä on tapahtunut. Kurkataan äkkiä tästä johetaan sarjaa aika reilustikin. Elikkä mestaruusjuna on raiteillaan. Kurkataan nopeasti meidän ketjut, miltä täällä näyttää. Joo, täällä näköjään Slavkovski ykkösessä. En kyllä tiedä, että onko meillä sitten joku loukkaantunut vai mikä homma. Niin jo, Pate on loukissa. No niin, no sehän selittää, että miksi täällä on Juraj Slavkovski. Ei se mitään, annetaan Juraj poka pelaa. En välttämättä tätä Coloradoa jaksa pelata, mä en ole varma, että lupasinko mä sen viimeksi pelata, mutta mä ehkä mietin kuitenkin, että eikö me Colorado olla näissä sarjoissa pelattu jo useampaan kertaan, niin katsotaan joku uusi joukkue. Kommentoikaa toki, jos haluatte sitä Coloradoa, kai täällä nyt joku peli tulee vielä niitäkin vastaan. Ei ole oikein semmosia pudotuspelijoukkueita nyt tulossa vastaan. No on tuolla Edmontoni. Olisiko se Oilers? No se, kyllähän se Oilersi kuulostaa ainakin minun korvaan hyvältä. Lähdetään simuloimaan sinne, katsotaan miten meillä nyt lähtee hommat rullaamaan. Jaha, ja sitten on Petterssoni. Jaha, 3-1 voitto tulee. Ja 9-3 voitto Detroitista. No sitten hävittäkin Chicagolle. Ihan kuitenkin hyvältä näyttää. Jaha, nyt loukkaantuu. Miten se Faksa Reenessäkö se loukkaantuu, kun ei ollut peli edes alkanut ja se on ukko telakalla jo. 6-3. No niin, Pate tulee takaisin. Mahtava juttu. Sitten Rangersi. No Faksa tulee takaisin ennen Rangersin peliä näköjään. Melkein kannattaisi ehkä jopa vaihtaa, eikö? Mikä sitä sunii? Tutuun kuulunen jätkä, mutta Oliver Suni, joo. No vaihetta. Vaihetta, tehdään mäkin joku liikku. Sieltä lähti. No niin, siinä vähän heikompi pätkä tästä kauesta menossa siinä. Sitten on Edmontoni. Lähdetään Edmontonin kaatoon. No niin, ja tervetuloa American Airlines Centeriin. Sitä skipaattiin alakosysteemit, lähdetään suoraan peliin. Tupa on täynnä. Oikein kärkikamppailu, kiekko putoaa jäähän ja sekin nappaa aloitusvoitosta. Fogle pinkasee hyvin vauhtiin, mikä Foglen ratkaisu ampuu suoraan Heiskaseen sinne luistimiin. Fogle kuitenkin jatkaa vielä irtokiekon kanssa. Ui ja nyt lainettais vähän pomputtaa kiekko McDavidillä, en tiedä kenelle se on. Nuke Hopkins kaivaa sitten jalakoista joo raisattelille sinne peepisteen väliin, mutta laukaisu aika hepponen, kun Nuke Hopkins taas ampuu hyvää blokki. Kuka heittäytyy, oliko jopa Miro Heiskanen, joka tapauksessa tärkeä mustelma ottaa siinä sekin. Ja nyt löytyy Heiskanen ajaa maalille ja se on aika helpon näköinen maali. Toki nokikka maali vähin kanssa, mutta kuitenkin jotenkin aika ilmaisena auki ja varsinkin tuo tilaa tuosta Heiskaselle. Aivan yhdessä sumpussa koko Edmontonin puolustuskalusto siinä neljä äijää taistelee samalla metrialueella. Laukas ei lähde ikinä oikein lavasta Redbone. Sekin. Hertteli ja vielä Laineelle ja nyt oli kaunis maali, Laine pistää rystylän Mike Smithin puikosta kiekko sisään. Siinä komiasti liikkuu kiekko kerrankin meille ja siinä näköjään kiitin jalan kautta menee tuo kiekko vielä, olisi vähän noussut ja todennäköisesti pysähtynyt tuohon Smithin patjoihin. Sillä nyt on Hintzillä kaista auki. Torope Hintz läpi ja jossa, mikä on Hintzin ratkaisu, ei kiekko karkaa just viime hetkellä. Shore ajaa kiekko alueelle ja Ryan, oi, vähän pisopeliästi puottaa siihen eteen Kaltsenak. Kiekko ränni ja Kaltsenak ottamassa ensimmäisenä sitä vastaan ja sitten tulee Ryan Suterille jäähy. Rydentäämis jäähy, joka tuo oli. Ei saa purettua. Nurse, nyt oli vaaran paikka. Montako Edmontoni ukkoisella maali ei saa. Nyt täytyy selvittää tilanne ja Bishopin loistavat torinat ottaa siihen. McDavid hyvin jakaa sen Nuke Hopkinsille, mutta ei päästä laukomaan, kun Nuke Hopkinsilla uudestaan kiekko Vantaimerissa, se on logo konferi. Nyt pitäisikö vaihtaa ukkoja, ei päästä vaihtaa. Konferi tässä on surkea purku, Nurse hyvin jakaa sinne. Kenelle jakoo? Ryan Nuke Hopkinsille. Pieni tila jää siihen toiselle tolopalle. Ja sieltähän se kiekko ujahtaa kilpikäin vierestä maaliin. Sekin taisteli vielä kiekossa, olipa muuten paha pukukoppi maali, kun sekin vielä kierrättää. Ja ei saa laitettua tuosta kiekkoa reppuun. Laine löytyy maaliesta ja Laine. 2 sekuntia aikaa ensimmäistä erää ja Laine tykittää toisen maaliotteluun. Ja Dallas siirtyy 3-1 johtoon. Laine kasvattanut komiat pensselit. Se laukaisi Edmontonille 9-6. Me ollaan selkeästi oltu jälleen fyysisempi joukkue. Edmonton pääsi tuossa YV:llä, toisella YV:llä vähän pyörittämään ja pääsi peliin ikään kuin mukaan. Mutta aika äkkiä ne haaveet kuopattiin kasaan. Katsotaan mikä on Edmontonin vastaus toiselle erälle, kun Sekin ja McDavid kyristyy aloitukseen. Ja Sekin ottaa aloitusvoiton siitä. Puotto taaksepäin Hertteli jatkaa viivaa Stillman ja nyt lähtee Heiskaseen. Laukaus jo pahasti pomppii, mutta sekin ei samailaa väli. Laine eikä uskaltanut mennä enää haastamaan Barry Fogle. McDavid, nyt on McDavid tilo ja komeasti harhattelee. Miten ei tullut jäähyä?
Justin Falk uudestaan kiekossa. Hyvä harjoitus Falkilta, kiekko karkaa kuitenkin. Mitä siellä? Kuka juoksi maaliin? Oliko Robertson, joka täysillä juoksi maaliin vaan? Takanpää. Ui, mitä helvettiä tätä takanpää? Maksimo ampuu! Faksa vasta McLeod, nelosta vastakkain. McLeod voittaa aloituksen, Nurse ampuu heti ja sinne olisi pitänyt kerätä, mutta Heiskanen ei mene siivoamaan ja näin. McLeod pääsee tuomaan Edmontonin jälleen maalin päähän. McLeod ja McLeod. Ui ui, mitä tapahtuu Faksalla? Aivan tyhjä tontti, mutta ei maistu. Ei maistu, Stillman, nopeana äijänä. Hyvin puuttuu piso peliin tässä, ei pääse Ratbone ajamaan se ihan maali eteen, kun McLeod löytyy taas kulmilta, mutta Bishop selvittää tämän tilanteen. Kuokkanen häviää tällä kertaa McDavid, nuket opkis heti Draisaitlille ja Bishop räpylä heilattaa kiekko ja siihen Heiskanen. Jaha, ja sitten tapellaan, Faksa tulee heti puolustaa ja McDavidin sahan pelistä pois. McDavidin sahan pelistä pois, täytyy kyllä katsoa, että mikä sikaaniitti tuolla oli McDavidillä. Heiskasen, kun noin piti tuolla Faksalla heti puolustaa omia ja McDavidin vastaa huuto. Ja sieltä tulee nyrkki ja Faksa antaa palaa ja aika helpon näköinen taistelu kuitenkin se. Katsotaan, saatiinko ukko telakalle. Ei siellä pääse McDavid enää ylöskään. Ei pääse ylöskään enää. No sieltä se nousi. Raisaitten. Kassia. Kovaa taklas. Aivan hirvittävää pomme. Saa nähdä nouseeko mies enää sieltä, kun Raisaitten on läpi ja jossa ihan nostaa kiekon tolopan kattaa reppuun. 17 laukaukset. Tasasta on tiukka matsi, 3-3 numerot kertoo. Ensimmäinen erä näytti, että vähän voisi helpolla selvitä tästä, mutta sekin McLeod aloitukseen. Meillä YV jatkuu vielä muutama sekunnin. Kiekko putoaa jäähän, sekin voittaa aloitukseen. Nämä on näitä hetkiä, kun tämä ottelu pitäisi ratkoa. Robertson löytää Delandrea oikeasta laista. Delandrea väkisti ajaa sinne, löytää Robertsonin takaa tolopalle. Olipa hieno ajo kyllä Delandrella siinä. Loistavasti käyttää tätä nopeutta hyödykseen. Ajaa ensimmäisen meidän ohi ja löytää pikku lätyylä sinne takaa tolopalle hyvä Jason Robertsoni. Ja itse ei pääse tuosta karkaamaan. Lähellä oli McDavid. Tulee hyökkäysalueelle. McDavid saa Eskisen kimppuunsa vielä. Mitä tapahtuu? Kylläpä löysi hienosti varren paukille sinä kyllä. McDavidi. Nuket Hopkins. Ottaa kiekko ensimmäisenä siellä. Kuka löytyi? Oliko Kassi, joka hiipi maali eteen? Siinä on nyt vähän puolustusta hereillä. Onneksi ei ole McDavid. Laukaukset 20-22 meille. Melekone. Taistelu tästä pelistä tuli sitten kuitenkin sekin vasta McDavid aloituksen. Oi, nyt tulee Edmonton 3-1, ei. Tilanne kuivuu 2-2, Raisattelä. Kiekko Raisattelä saa heitettyä McDavidille, mutta ratkaisu on vähän ehkä tommonen helpohko chippi vaan tuosta maali estä. Sitten kiekko Lainelle vasempaan laitaa, katsotaan aukeako tilaa. Laine itse nousee ja siinä oli hattutepun paikka, mutta aika yllättävä Kuokkanen kaivaa aloitusvuoteen ja näin, jolle rankkarikisa nähdään. Teemusta tuntuu, että hirveästi tässä sarjassa on ollut rankkarikisoja. 2-1-2-7 laukauksesta meille, eli aika selkeästi pyöritettiin koko tuo jatkoerä. Sitten lähtee McDavidin ensimmäinen rankkari liikkeelle. Mitä tekee? Bishop, mitä tekee McDavid? No, Bishop nappaa, McDavid ei tee. Ja Ertteli lähtee vetämään Dallasin ensimmäistä rankkaria. Ja sieltä ei ole sitten vienyt vittu takaisin sinne. No ei tee Erttelikään. Meni vähän kikkasina pieleen, Draisaitteli vuoro yrittää ja Draisaitelta hakee laukasta tuonne vasempaan yläkulman kilpikään yläkulmaa. Helppo torjunta. Ja Tyler, motherfucking Seguin. Tyler Seguin hakee etukulmaa ja oli taas puinen. Oli kyllä herra isää nähkönä tämä meikäläisen rankkareita. Pitäisikö mun joskus opetella vetäleen, en tiedä. Nugent Hopkins on vauhissa jo ja samalla sitä hakee kuin Draisaitteli. Kyllä nyt vähän aiskahtaa se, että jos itse en tee, niin kaveri kyllä tulee tekemään. Ja sieltä, ei pääse Laine kannepaamaan kiekkoa reppuun. Pärri, Tyson pärri vauhissa. Ja pärriiltäkin. Aika hepposia rankkareita kyllä nyt tässä pelissä. Jakub Vrana. Ja Vrana, ei. Oliko ehkä vähän luettavissa jopa. Vranalla pikkusen menee hermokin siinä. Kaas sitten ampuu Duncan Keith. Miten vanha Chicago legenda, ei onnistu. Se näytti jo pahalta. Hyvin onneksi Pisso penyttää tuohon tielle itsensä ja nyt on Rolle Hintz. Ja Rolle Hintz ratkaisee tämän ottelun sieltä. Se oli aika sitten kuitenkin tyly ratkaisu. Sitten taas vähän simuloijaa. Gustav Lindström. En minä halunnut Lindströmiä, voi helvetti vahingossa varaa. Ja no kaksi voittoa tulee sieltä ja sitten hävitään Kolumbuksella 5-1 aika paha. Ja Edmontonista uusinta ottelu 7-4 voitto. Ja San Josekin voitetaan. Nyt menee kyllä aika kivasti, mutta hypätään vielä Krakenin yli. Voitetaan sekin. Avataan viimeinen vaihtopäivä. Katsotaan tämä meidän minipeli täältä, että onko täällä mitään mielenkiintoista.
maalivahtia ei tarvita. Katsotaan, onko tällä ketään, kenestä me haluttais luopua meidän joukkueessa. Mä en oikein oo ihan varma. Bishopihan ois semmonen, mutta niin kattokaa nyt kuitenkin tuota torjuntaprosenttia. Olihan se nyt ihan jäätävä silloin viime kauden playereissa. No niin, iso palkkaisia äijä, että ei oikein niinku sillä tavalla ketään täsmää se, että pysy hommaamaan. Ois kyllä kiva joku semmonen niinku kovaa pakki hommata tuohon meidän joukkueeseen. Semmonen niinku oikeesti semmonen, tiettäkö, semmonen viimeisen paljon taistelijapakki. Onhan meillä täällä tietenkin Soteria, Lindeliä, vähän ehkä samassa rooleissa. Katsotaan, vähän oli tämä Gustav Lindström, niin tämä oli ihan pelimies. 81 overalli äijä. Vahingossa otettiin joukkueeseen vielä kaiken lisäksi. Palkka kattoo 77,000. Ei ihan hirveesti oo tässä välissä enää. Ei lähetä vahvistaa yhtään joukkuetta. Meillä on sen verran tiukka budjetti tällä hetkellä. Mentiin budjetti tyllä tällä kertaa tämä matsi. Katsotaan ilmoitukset kaupasta. Dave siirtyy Pittsburghiin aika kovaa. Sieltä Mike Riley ja Penningin takaisin. Aika kova hinnan minun mielestä maksaa niin kuitenkin Pittsburghin Davisista. En tiedä, Crosby Davis, aika legendaarinen kaksikko kyllä sillä. Jos siinä olisi vaikka ykkös- ja kolmosentteri, jos sillä vielä Malkkini pelaa, en tiedä pelaako enää. Pistetään tähän samalla jaksopakettiin. Kiitos kun olit mukana pitkästä aikaa. Mukava olla taas täällä ylipäänsä. Kyllä mulla niin mieli on tehnyt taas kuvata, mutta vähän kuitenkin silti jonkun sortin motivaatiohommaa. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin muista tilata se nyt. Nyt on oikein älyttömän hyvä hetki siihen. Muista myös tykätä videosta, mikäli tykkäsit tästä jaksosta ja haluat, että sarja jatkuu. Ja kommento ehdottomasti, että mitä tehdään jatkossa, mitä pelataan. Tai niin, mitä matsia tässä sarjassa pelataan. Mitä hankitaan, mitä meidän ratkaisu on. Tässä tulee ensi kaudella vielä. Meillä on vielä ensi kausi sopimusta jäljellä. Mä ajattelin sen jälkeen, että mä vetän sen ensi kauden yhteen videoon. Silleen simuloi ei pelata yhtään matsia siitä. Ja katsotaan, jos päästään playereihin, niin katsotaan varmaan ne playerit sitten joo. Mutta sitten vaihdettaisiin jengiä. Kuitenkin tässä on vielä kesäaikaa, niin kun tulee uusi NR. Joten silleen voisi kokeilla vielä jotakin toistakin joukkuetta. Tämänkin mä ajattelin nyt pelata tämän kauden aika nopeastikin loppuun. Sen enää montaa peliä olekaan, että varmaan en tiedä, mennäänkö jopa playereihin seuraavalla kerralla suoraan. Pelataanko yhtään matsia, en tiedä, se jää nähtäväksi. Kommentoikaa, mitä mieltä olette siitä. Mutta nyt erittäin paljon kiitoksia, se on mun puolesta, moi!